Juu, elikäs. Tänään mennään vankilaan. Mikäs on hahmomme nimi? Edellisen hahmon nimi oli Lörö, joten tämän nimi on Nakke. Näin. Nakke ei ole koskaan ollut kovin pitkä. Älykäs hän ei ole myöskään. Katsotaanpas, mistä Nakkea syytetään. Kyllä, hän löi lasta. Muistaakseni Nakke oli tämän näköinen ja... Eli siis Nakke Pimppeli tuomittuna lapsen lyömisestä. Voi ei, 48 päivää. Nakke Pimppeliä ei kiinnosta. Kuten ei myöskään hänen asiaajajansa, joka näyttää aivan löröltä. Päivää. Kyllä tää jostain juoksi. Seestä, no niin. Missä olikaan ruokala? Hei, antakaa ruokaa. Päivää. Saako täältä apetta? Aha, no. Eipä kiinni. Mitä käyty mun kimppuun? Joo, kiitos tervetuloa komiteasta. Tämä on erittäin huomaavaista ja hienovaraista. Eihän tästä tuu mitään. Mä käyn hakemaan ruokaa. Ruokaa! Missä? Lähdetään Haneen. No niin, mitä täällä on tehtävänä? Kuka siellä puhelimella on? Varokainen käy vastaamassa. No mitä? Olin justiinsa menossa vastaamaan puhelimeen, kunnes sinä keskeytit minut. Ei kai tässä mitään, mennään tarkistamaan sellimme. Sekä sellikaverimme. 13, 12. Tässä se olisi, mutta... Ei. Kyllä minä tästä enemmän tykkään. Mä menen tänne. Moi. Ei hetkinen, joo, kyllä nyt pitää herätä. Hyvää huomenta, ystävät. Kaunis päivä tänään. $500 vai ei? Näetkö minun kulmakarvani? No joo, otetaan 500. No mitäs? Seis! Irti! Morjesta. Anteeksi, mutta... Voiko peniksenne hyvin? Ai. Ihan välttämättä taot istua siinä. Odotapa kun minä otan... Mitä tuntuu, kun tökkää sua sun omalla kyrvälläsi? No niin, älä tule ulisemaan siihen. Joo, minä häivyn. Tulee kyllä yläaste mieleen. Katsotaanpas mitäs. Katana. Mikäs siinä? Tehdään vihollisia. Se vei minun miekkani. En ole snitch. Jos haluat tapella, niin sä toki saat. You better watch your back. You don't like white people around here. Onko se joku rasisti? Kato, nyt saa Mannerheim turpaa, niin. Watch your... Iron Mick. Saatte molemmat turpaa sitten, kuuntelun. Ai, kun on kipeä. Nyt syödään namiruokaa. Olisikohan 016 täällä missään? Katoppa vai. Follow me. Onko se tässä saat just nyt turpaa? No niin. Touch me again. Aha. Ai sä oot mun kaveri. Hyvä. No. What's the problem here? En minä tiedä, olisiko varmaan tuo leijuva tyyppi takanasi. Joka nyt valasti penkkisi. Sieltä lähti jalka! Arni Koms on kuollut. Ian joku tappoi sen. Se on sitten muu ystävä. Get out that bed. I need to sleep too, we're not sharing. Ei. Hei sinä muualle, minä nukun tässä. Tajuuks, että sä teet justiinsa sellaisia virheitä? Takaisin hiilaamaan. En mä anna tuollaisten muppennu. Stop, I can take it anymore.
Will you leave me alone? Kyllä, anna rahat. En anna sun olla. Ai. Look what you done. Tökkäsi sulta jalaa irti herskapiikillä. Particle was never in any serious danger. E16 on tuossa. Mikä yllätys. Viimeistellään hänet. Vihdoin ja viimein. Mitä? Se on mun. Tää on kuule mun tajuukko se. Ja nyt juostaan! Kuule loppuu pelleily, mä menen pyörähtämään täällä, sitten mä tuun takas. Niin, ettei arvannutkaan, hämäsi vähän. 016. Tänne meni. Nyt sä kuolet. Mitä sulle on nakke käynyt? Herran jumala! Joo, nyt äkkiä syömään dinneriä. Mikä ei auta murtuneeseen leukaa yhtä hyvin kuin lihaa mureke. Don't worry nakke pimppeli, I'm gonna get Varden Franko hei. Sä oot toinen Vardeni! Mä huijotan Harjalla. Jumalauta. Saatte kaikki turpaa. Ja no niin. Uusi päivä. Paskapäivä. Tänään minä murhaan 016. Vihdoin ja viimein ja lopullisesti. Anna tänne. Kootapa yhdellä jalalla saada kiinni. Tajuuksä, että meiltä jäi jotain viimeistelemättä viime kerralla? Mä viimeistelen sut. Haloo. Mitäs uihkussa tapahtuu? Kato Bob Ross, mitä äijä? Katoppa kun käyvät toistensa kimppuun. 016. Mitä äijä? Hetkinen, onko täällä ampuma-aseita? No, business put your hands. Joo, konekiväärillä ammun, sori. Ihan vahingossa vaan hei. Look what you done. Ahaa, sulta lähti sormia joten. Haven't fishing. Reset field. No, forget it. Ahaa, sulta lähti käsi irti kokonaan. Siellä. Se kuoli. Kyllä, Cody Simons on kuollut. Mitä? Hei Nakke Pimppeli, I heard that you got a problem with Nakke Pimppeli, he said. Okei, joo. Onko tää joku humpuukkimies? Tehdäänpä tälleen. Mä menen suihkuhuoneeseen, koska sinne ei kuulemma vardeneita pääse. Sitten mä tapan kaikki siellä, tai kuolen yrittäessäni. No niin, täällä olisi 4 hahmoa. He kaikki pääsevät päiviltänsä. Pidän siitä huolen. Aloitamme sinusta. Se on viimein ohi. He ovat kuolleet. Eiköhän tämä nyt ollut tässä. Kuten näkyy, Nakke Pimppeli ei varmaan koskaan pääse ulos vankilasta, kun päiviä kertyy aina vain lisää. En mä tää oikeastaan mitään muuta keksy tällä hetkellä. Joten se olis kai... Moi, moro. Miten näissä lopetetaan? En mä yhtään tiedä, mä otan röökiä.